Taitoluistelija Kiira Korven koulupäivä päättyy useimmiten siirtymiseen jäähallille harjoituksiin. Korven harjoitteluun kuuluu paitsi jääharjoituksia, myös puntti- ja juoksutreeniä ja tanssia. Tunteja viikossa jäällä tulee varmaan joku 10-11 ja sitten siihen päälle ehkä joku 6 oheisharkkatuntia. Mä oon semmonen vahva luistelija ja hyvä esiintyjä ja semmonen karismaattinen tyyppi jäällä varmaan. Ja no, teknisesti hyvä, mutta siinä on kyllä vielä paljon kehittämisen varaa. Korpi hioi tekniikkaansa viime kesänä Kaliforniassa, jossa hän luisteli venäläisvalmentaja Igor Paskevitsin valmennuksessa 5,5 viikkoa. No kyllähän se antoi paljon uusia vinkkejä just tekniikkaan ja hyppyihin. Ja tällä Igorilla on kuitenkin samanlainen tekniikka tai tyyli opettaa kuin mun omilla valmentajilla. Että siis se päätyöhän tehdään omien valmentajien kanssa, mutta just kesäsin on hyvä käydä vähän haistelemassa muitakin tuulia. Kisakautensa Korpi aloitti syyskuun alussa. Lyhyt ohjelma on nyt uusi, mutta vapaa-ohjelma on sama kuin aikaisemmin. Nuorten GP-kilpailuissa Bratislavassa Korpi oli 7. ja Tallinnassa 3. Päätavoitteet mulla kuitenkin on noissa aikuisten arvokisoissa. Meillä on SM:t täällä kotona Tampereella, että siellä olisi tarkoitus menestyä hyvin, että sitä kautta saisi EM-edustuskisapaikat. Sitten on ne olympialaisetkin mielessä koko ajan, että sinne mä kyllä tähtään.